Esko Nenola, Esnek Oy toimitusjohtaja. On erittäin pitkä kokemus metsä- ja puuteollisuudesta, ennen kaikkea niin kuin puuhankinnasta. Mikä on puunostajan kannalta hyvä leimikko ja mitä sen sijainti vaikuttaa tähän hankintapäätökseen? Jos on kyseessä sahayhtiö, niin tietysti silloin pääsääntöisesti lähdetään hakemaan niin kuin sahatukkia. Ja sitten taas, jos on niin kuin kuiduttavaa teollisuus tai levyteollisuus, niin sitten kuitupuuvaltaisia. Ja nykypäivänä esimerkiksi sahateollisuudessa on äärimmäisen tärkeää, että se ei ole pelkästään niin kuin sahatukkia, vaan tietyn kokoluokan tukkia, koska kaikki periaatteessa menee niin kuin imuohjauksella, eli niin kuin tilausten mukaan. Periaatteessa puuhankinta on logistiikkaa ja kuljetuskustannusten niin kuin minimointia tai optimointia. Ja silloin tietysti se sijainti, mitä lähempänä ollaan niin sitä käyttöpistettä, sen parempi. Ja onko puuhankinnassa ollut maakohtaisia eroja? Kyllä, tosi suuria ja lähtien ihan siitä, että esimerkiksi kiintokuutiometri määritellään hyvin eri tavalla eri paikoissa. Suomessa puuta ostetaan kuoripäällisenä, eli maksetaan sitä kuorestakin, ja esimerkiksi Ruotsissa tai vaikka Venäjällä, niin se on sitten kuoren alta. Joka maassa on niin kuin hyvin omintakeinen niin kuin järjestelmä. Miten nämä nykyiset Suomessa toimivat metsäteollisuusyritykset ovat järjestäneet tämän puuhankintansa? Hoitavatko he itse kaiken? Käytännössä kaikki Suomessa olevat toimijat niin ovat ulkoistaneet operatiivisen toiminnan. Eli käytännössä se korjuu ja kuljetuspuoli. Hyvin pitkälle tänä päivänä myös metsähoito on ulkoistettu. Käytännössä nämä toimijat niin keskittyy siihen, että ne manageeraa tätä asiaa. Tämä on niin kuin iso plussa Suomen niin puuhankinnalle, että meillä on aivan loistava niin kuin tämä urakointijärjestelmä, jolla on tietysti pitkä historia. Ja monissa maissa niin tämä on niin kuin, ei ole itsestäänselvyys. Jos saisit määritellä, mikä on hyvä leimikko, niin minkälainen se olisi, että ostaisit sen heti pois? Otetaan esimerkki, että me on hankkimassa sahalle, vaikka nyt 6 tukkia käyttävälle sahalle raakapuuta, niin kyllä tietysti semmoinen päätehakkuuvaltainen 6 tukkia paljon sisältävä leimikko kohtuullisella etäisyydellä tehtaasta, hyvä logistiikka, eli semmoisen tien varressa, että se pystytään korjaamaan ja kuljettamaan silloin, kun halutaan. Ja sitten, että sen vielä saa ostaja ja myyjä päätyy niin kuin hinnassa niin sanotusti markkinahintaa, että se on niin kuin kohtuullinen molemmille. Niin silloin se on niin kuin helppo tehdä se kauppa. Miten päätehakkuu ja harvennushakkuu eroavat toisistaan puun hankinnan näkökulmasta? Päätehakkuuhan on silloin kiertoajan päätteessä metsän uudistamistapaa. Eli silloin hakataan joko avohakkuulla tai sitten luontaisella uudistamisella. Ja silloin näissä päätehakkuissa niin tyypillisesti tämän järeän puun, eli tukkipuun osuus on huomattavan suuri. Ja nämä leimikot tietysti soveltuu erittäin hyvin sitten niin kuin esimerkiksi vaikka sahateollisuudelle. Ja sitten on taas niin kuin harvennukset, niiltä tulee sitten pääsääntöisesti kuitupuuta ja pikkutukkia ja muita puutavaralle jonkun verran sitten varsinaista sahatukkia. Ja nämä on taas sitten pääsääntöisesti kulkeutuvat raaka-aineeksi kuiduttavalle teollisuudelle tai levyteollisuudelle. Millä puuta kuljetetaan Suomessa ja miten kuljetusmatkan pituus vaikuttaa kuljetustapaan? Niin kuin kuljetus aina lähtee autokuljetuksena. Meillä on kokonaisuutena niin noin 75% on niin kuin autokuljetusta. Sitten meillä on 20% junakuljetusta ja noin 5% vesikuljetusta, eli uittoa. Jos nyt vielä sitten autokuljetuksesta, niin tämä on niin kuin tyypillisesti semmoinen, jossa niin kuin ajetaan, semmoinen keskiajomatka on tyypillisesti 100 kilometriä. Ja suoraan niin kuin sieltä leimikolta tehtaalle. Siinä ainoana poikkeuksena on sitten kelirikkoaikoihin varautuminen, niin silloin saatetaan ajaa jonnekin puskurivarastoon, jonnekin asfalttitien varten tai johonkin muuhun terminaaliin. Ja sitten tämä junakuljetus, niin se on itse asiassa junalla, kun ei pääse metsään. Siinä on aina niin kuin, se on kombinaatio autokuljetusta ja junakuljetusta. Ja tyypillisesti semmoinen keskimääräinen junakuljetusmatka on kokonaisuudessa, se ketju on noin 300 kilometriä.
tosiaan tämä vesitiekuljetus, niin pääsääntöisesti siinäkin on niin kuin se ensimmäinen kuljetusmuoto autokuljetus. Mitä vaikeuksia sen hiilijalanjäljen arviointiin liittyy ja onko se selkeää? Tässä on niin kuin kaikilla toimijoilla sama intressi pienentää tätä hiilijalanjälkeä, ja se tietysti toteutuu jo siinä mielessä, että kaikki toimijat pyrkii niin kuin optimoimaan logistiikkaa. Ja erityisesti Suomessa on niin kuin pitkälle kehittynyt tämä niin kuin puunkuljetuksen logistiikan suunnittelu. Meillä on erittäin hyviä niin kuin markkinoilla olevia optimointio-ohjelmia. Joltakin leimikolta ajetaan esimerkiksi sellutehtaalle, jollekin sellutehtaalle kuorma. Käydään hakemaan sitten läheltä sellutehdasta jostakin toinen kuorma, vaikka tukkia, viedään jollekin sahalle. Ja sitten ajetaan taas, eli ajetaan niin kuin tämmöistä monipisteoptimointia. No miten yksittäinen puuta jalostava yritys järjestää oman puuhankintansa? On yrityksiä, varsinkin pienempiä yrityksiä, jotka ostavat niin kuin tehtaan portille tai puhutaan niin kuin toimituspuusta. Heillä ei ole omaa niin kuin, varsinaista puun osto- ja korjuuorganisaatiota, mutta hyvin tyypillisesti vähänkin, jos mennään niin kuin useampiin satoihin tuhansiin kuutioihin vuodessa, niin silloin tyypillisesti on niin kuin oma hankintaorganisaatio, joka Suomen olosuhteessa tarkoittaa sitä, että tämä hankintaorganisaatio ostaa yksityisiltä metsäomistajilta näitä pystyleimikoita, eli käytännössä hakkuuoikeuksia. Ja sitten monesti tämmöinen organisaatio niin säätää sitä, että ostetaan isolta toimijalta toimituspuuta ja sitten on tämä oma puuhankinta siinä rinnalla, ja se välillä on niin kuin isompi, välillä pienempi, riippuen markkinatilanteesta. Miten ulkomaalainen yritys järjestää Suomessa puuhuoltonsa? Onko se analoginen tälle suomalaiselle vastaavalle? Kyllä käytännössä kaikki toimijat sopeutuvat siihen niin kuin suomalaiseen puuhankintajärjestelmään. Ja tämä suomalainen puuhankintajärjestelmä on tehokas. Voisitko kertoa, että miten puun hinta muodostuu kannolta tehtaalta? Se ensimmäinen elementti on juuri tämä kantohinta, ja sehän on korvaus metsäomistajalle. Ja siinä on todella iso niin kuin, hintahaarukka, riippuen siitä, että mistä puutavaralajista on kyse ja missä tämä kyseinen leimikko sijaitsee ja minkälainen hakkuutapa on. Se voi olla tukissani jossakin 60 euron luokassa, ja sitten joku kuitupuuerä ja kaukana tehtaasta, niin voidaan puhua jo vain muutamasta eurosta. Mutta tälle löytyy niin kuin selkeä niin kuin kustannusperusteinen selitys. Ja se seuraava elementti tässä, siis tämän kantohinnan päälle, tulee korjuu. Ja tämä korjuu siis pitää sisällään sen niin kuin hakkuun käytännössä niin kuin harvesterilla tänä päivänä ja sitten ajon tien varteen. Tämä kustannuserä on nimenomaan hyvin herkkä sille, että mitä hakataan. Tukkipuuleimikko, niin korjuukustannus voi olla reilusti alle 10 euroa, jos ollaan iso leimikko lähellä tietä ja rungon koko iso. Sitten mennään niin kuin toiseen ääripäähän, mennään niin kuin ensiharvennusleimikkoon, jossa se keskirunko on erittäin pieni ja erittäin töisevä niin kuin se hakkuu. Niin siellä taas se korjuukustannus voi olla siellä 20 euroa per kuutio. Eli siinä on tosi iso ero. Ja sitten siihen tulee se kuljetuskustannus tehtaalle, ja se riippuu tietysti, missä se leimikko sijaitsee. On esimerkiksi tämmöinen tyypillinen autokuljetusleimikko, 100 kilometriä matkaa, niin puhutaan jostain 8 euroa tai sitä suuruusluokkaa. Vaikka junallakin vietäisiin, niin siihen tulee väkisinkin sitten näitä kaikkia terminaalikuluja ja muita, niin sitten se nousee reilusti yli 10 euroa kuutiolle. Ja tämän kuljetuskustannuksen lisäksi sitten niin tietysti sille hankinnalle tulee tämmöinen niin sanottu yleiskustannus tai organisaatiokustannus, että kuka tahansa sen järjestää. Se on tyypillisesti, sen puhutaan on niin kuin 3 euroa kuutiolle Suomen oloissa. Aina kierrytään siihen samaan asiaan, että tämä periaatteessa puuhankinta on logistiikka. Ja mitä lähempänä ollaan asiakasta, eli sitä tehdasta, sen parempi. Siinä tietysti pärjää teollisuus ja toisaalta pärjää sitten metsäomistajakin.